Hyvät naiset ja herrat, tervetuloa Soul Caliburin pariin. Minun nimeni on Rimpula. Ajattelin, että pelataan taas tätä vaihteen vuoksi pitkästä aikaa niin kuin sille, että mä vaan randomisti pelaan. En oikein keksinyt, mitä mä olisin nyt silleen, niin kuin varsinaisesti kuvannut, niin tuli vaan fiilis, että mä pelaan tätä. Eipä siinä. Jatketaan joku kaunis päivä 100 vuoden päästä tätä Libra of Soul, ja siinä meillä taisi olla Gastonilla seikkailut kesken. Sitten me voidaan joskus aloittaa. Hetkinen, onks mä aloittanut? No, kuitenkin tää toinenkin tarinajuttu voidaan aloittaa. Jos mä oon jo aloittanut sen joskus, en muista, niin sitten jatketaan sitä. Mutta nyt kun taas väliin ehdin tällaisen yhden videon kuvata, niin mä hakkaan tätä, eipä siinä. Pidit ideasta tai et, niin näin kävi. Joo. Viime viikolla mä sanoin, että mä ehdin tällä viikolla jonkin verran kuvata, mutta oikeastaan mä en oikein hirveästi ehdi mitään kuvata. Varmaan tämän vaan. On kiireitä sun muuta, mutta joo, palataan joskus asiaan. Mennään nyt tällä videolla tällä kertaa. Joo. Aloitetaan 2B:llä. Mulla on nyt tämäkin automata on omistuksessa. Se on vähän siinä ja siinä, että pelaanko mä sen sokeasti läpi, niin kuin että mä kuvaan, vaikka mä oon kyllä nähnyt sitä peliä tosi paljon. Mä en oo pelannut sitä kertaakaan, mutta mä oon kattonut vierestä melkein koko pelin. Mutta kuitenkin mä en oo itse pelannut sitä. Mutta se on vähän siinä ja siinä, että kuvaisinko mä sen eka vai pelaanko mä sen ensin rauhakseni. Meillä on yhä replikanttikin kesken, niin silleen. Okei, kuka me hakataan? Kuka me hakataan ja ketä me hakataan? Laitan tällä ennen tätä minun ja kaverini tekemään verkilia vasta. Se on vähän erilainen. Jos olet, mikä se oli, Devil May Cry pelannut, niin siitä, mutta se nyt on vähän tommonen omanlainen. Sillä Geraltin taistelu. Ehkä se ei olekaan verkin, ehkä se on ehkä se on Geralti ja Verkilin lapsi. Verkilin unelma. Mä en taas tiedä näistä äänitasapainoista yhtään mitään. Mä normaalisti pelaan tätä niin, että mä normaalisti pelaan tätä silleen, että äänet kuuluu television kautta ja kaiken lisäksi mä kuuntelen Spotifysta omaa musiikkia yleensä, mutta mä nyt laitoin pelin omat soundtrackit tähän kohdalle. Ihan vain. Ne on kyllä aika hiljaisia. Nää ukot itessä kyllä huuttaa aika hiljaa. Et chilleist. Nyt joo, tää on nyt vaan joku tämmönen random video tähän väliin. Sitten kun ehtii kuvata oikeasti pitkä matka eteen. Sitten kun mä ehdin kuvata oikeasti kunnolla, en ehkä vieläkään päivä. En varmaan enää ehdi niin kuin miten joskus, että joka päivä kuvasin jonkin verran. Mutta kuitenkin sitten kun saa vähän vakituisemmin aikaa kuvata, sitten jatketaan niin oikeasti kunnolla. Peli. Sarjaa. Joo. Hyvä, että ymmärrän. Peli sarjojen kuvaamista. Tää nyt on vaan tämmönen. Mä useamman minuutin olin tossa. Herranjumala. Oi huh. Tuossa leikkarin pää etusivulla ja katoin, että mitä mä kuvaan? Mitä mä pelaan? Mitä mä kuvaan? Sitten kun en mä muuta keksinyt, niin tämä minä nyt sitten pistän. Stand. Fight to your last. No ehkä vähän isolla toi aivo jää. En mä tiedä. Katsotaan voiko täältä mitään säätää. Ei tältä mitään. Suuttuit siihen. Minäkin osaan suuttua. Ei saatu kiinni. Ei toi jätkä mitään osannut.
Varmaan jännittyisi, jos mä menisin onnille, mutta en mä sano. Turpaan tulee kuitenkin. Turpaan tulee, että tukka lähtee. The battle is over. Show respect for the fallen who fought so bravely. Näytä respektiä heille, jotka ovat kaatuneet urheasti kaatelussa. Jasso. Käydäs ääniasetuksia vähän säätämässä. Mä en jaksa editoida tätä videota, mä oon liian laiska, mutta... Joo. Musiikkia vähän isommalle ja laittaa character voicea yksi pienemmä. Toivottavasti se ei mennyt huonompaan nyt suuntaan. En tiedä. Sitä ei kukaan voi tietää. Harva tietää tällaisia asioita. Welcome to the stage of history. Mitä me sitten tehdään? Mitä täällä tapahtuu? Mä en tiedä näistä hahmoista kaikkea, mutta mä käyn silti pelata itse tehdyllä hahmolla. Hei, hyhä! Olen niin itsekäs! Minä olen itsekäs kakka. En mä tiedä millä mä pelaan, mitä mä oon tekemässä. Tämä on aika hurjan näköinen. Siinä nyt on Geraltin taistelutyyli, jota vastaan myös äsken tapeltiin, mutta olkoon. Olkootkin sitten, eipä siinä. Eikä siinä muuta sitten. Täällä on kaikkia kummajaisia. Täällä on kaikenlaisia kummajaisia. Olen joskus kun mä tätä kuvasin viimeksi, niin mä varmaan kerroinkin, että käytetään tätä kaverin kanssa vähän sellaisena pohjana, millä me suunnitellaan hahmoja meidän tarinoihin, mitä me aina vaihdellaan. Lähetellään sähköpostilla toisille. Me asutaan saman katon alla, mutta sitten me lähetellään sähköpostilla. No kuitenkin niin. Niin. Tässä on hyvä suunnitella niitä hahmoja, ainakin suurin piirtein. On tässä tietenkin aika rajallista toi kustomisointi, mutta on se myös toisaalta aika hyväkin. Tällä on ihan kiva, tai ihan kiva käyttää siihen, että sä suunnittelet niitä ukkeleita ja kukkeleita. Eipä siitä sen enempää nyt vaan. Mennään ja tapetaan joku. Kuka me tapetaan? Tapetaan joku jättä. Otetaan nyt joku vähän mielenkiintoisempaa ruus. Mennään jotain oikeita ukkelia vastaan. Mennään vaikka tuota. Siegfried. Mitäs sulla on täällä näitä vaatteita? Joo. Kelvin vastaan kapsila Siegfried. Now the noble wolves carve their souls into their swords. Päätetään tämän nopeasti. Ja siis hän sopii, en minä tiedä, nopeasti mä päätän tämän. Hei, älä minua pyllylle päällä puskin. Ei nää jätkät edes yritä. Ei nämä jäpäät edes yritä. Ihan pyllystä. Hyvä! Niin se on hyvä. Että tää Kelvi ihan... Joltain Slipknotin entiseltä rumpalta. Ei sillä tänä enää ole. Entiseltä. Älä minua kuolleen kiusa. Ah! Minun reaktio. Oho, ei mitään sittenkään. Se oli aika hyvä reaktio. Miks mä en spämmii samoja hyökkäyksiä, koska mä voin. Tuo on ihan pyllyssä tuo jätkä. Ois pitänyt vaan mennä omaa tekemään hahmoa vastaan, se on varmasti paljon hullua. Tää on ihan tää, siihen Fredo on ihan vailla. Nyt se viha istuu. Miksi sä lasket sun suojauksen? Älä laske suojaustasi, Siegfried! Älä laske sitä! Minä annan sinulle opetuksen. Minä käytän sinun Witcher-voimiani. Minun pitseeria-voimiani! Oi! Minun pitseeria-voimiani. Pitäis tehdä toi... Puh! Pitäisi tehdä toi Peter Parker. Tobey Maguire. Pizza lähettää.
sitten kuunnella vähän pizzatemmejä taustalla, niin johan lähtis. Mitäkö sun pitäisi tehdä? Mikä sulla on hukassa? Okei. Okido. Tämä on selvä. Tämä tuli harvinaisen selvä. Joo, tota, joo. Sitten. Eikö, en menisi mennä pelaa Geraltilla, mutta kun mä jos pelasin sen taistelutyriä, niin mennä pelaa. Pelataan sillä, mikä se oli ton... Janssonilla oli se joku ihastus. Tämä on Janssonin ihastus. Mä muistan, kun se tästä sanoi joskus. Että... Tässä on se yksi tyyppi, jolla, joka taistelee perseelle. Se jotain siihen. Tai sitten mä oon nähnyt painajaisia. Olen nähnyt painajaisia. Kamalia. Mitähän mä selitän? Mä en tiedä, mitä täällä tapahtuu. Mä vaan... No. Ketä vastaan mennään? Ketä? Onko ehdotuksia? Yoshimitsu! Mitä tyylejä tällä on? Yoshimitsu! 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 Mennään lyömään sitä turppaa! Annetaan sille persettä niin, että kuolema iskeytyy vasten kasvua. En mä tiedä, osaanko mä tehdä tällä persehyökkäystä, mutta kokeilu. Aina sitä saa kokeilla. Hurja mies. Sinä et ole minun tiippieni. Tuo oli potku. Tuossa ainakin perse. Ai saakeli, se läpäisi minut. Ota persettä vastaan. Oli täällä jotain muitakin persehyökkäyksiä, mutta älä! Et kyllä oksana minun päälle. No mä saatan lihasmuistissa tehdä jotain hyökkäyksiä uskoa. Tämähän muuten tappelee. Se ei tykännyt mun kommentista, kun mä sanoin, ettei nää. Apua. Pelin omat haamut mitään osa. Ei se torjuu se hienosti. Kylläpä se teki sen hienon. Oho! Sehän teki hienon tempun. Miten se tuolleen onnistui? Ei tolleen voi estää hyökkäystä. Joo, huijausta. Sakkeli! Au! Älä potki minua. Mä en halua häviä tällä. Minä en häviä! Juu! Ah, nyt se oksaisi mun päälle. Älä, please, älä spammi. Ei, lopeta. Joo, kyllä mä en tiedä, että sä oot Yoshimitsu. Saakeli, minä sinut murhaan. Jes, nyt sä kuolet. Mä ryskää. Ryskytysaika. Ryskytetään niin, että tuntuu. Sinne lensi jousi. Vaikka. En tiedä, mitä sä sanoit, kun sulla ei ollut tekstitystä, mutta vaikkapa niin. Yoshimitsu, sä oot ihan kamalan näkönen. Mitä sulle tapahtuu? Mitä, oliks sulla perukki tän kaiken aikaa päässä? Jumalauta! Sä olit niin paljon coolimpi äsken, nyt susta tuli tommonen... Älä nyt sen tää harakiri eteen, ei se harakirin paikka! Ei ole harakirin paikka! Apua, ei nyt se pysy. Miksi aina harakirin paikka? Siis tuo jätkä spämmii, siksi se pärjää mua. Jep, laitetaan sun rake päälle. Anteeksi. Kuole, please. Potkastaa jalakaan, tuntuu hyvälle. Ei susta Teemo. Ei Teemo teja, miksi ei? Me ei olla vielä kannettu se persettä, mä en muista miten se tehdään.
muuta kuin se, minkä mä alussa tein, se ihme hyppypelissä. Nyt loppuu! Lopeta! Mä haluan sun persettä saakeli! Miks et sä haluu mun persettä saakeli, ukko? Katsotaan, saisko nyt... Nyt mä annan sille persettä. No ei tuo ollu mitään persejä antamista. No jaa, en mä tiedä. Mä valitan, mutta en muista miten se tehdään. En muista edes mistä, mikä hyökkäys se on ja mistä kulmasta se tehdään, mutta... No, ehkä joku päivä. Ei nyt Yoshimitsu persettä saanut. se on valitettava tosiasia. Ei sitä aina voi. Welcome to the stage of history retold. Okei, mitäs sitten? Mikä homma? Mä tää tapahtuu. Mitä tää tapahtuu? Minä ymmärrän. Otetaas tota noin, joo. Mikä on semmonen hyvä? Pelataan tällä, tää on se mun skyrimihaa. Naaah! Se on vähän oudon kuulonen. Tää on mun skyrimihaa. Mä en oo itse asiassa vielä tarkistanut, mitä sille skyrimin tallennukselle on tapahtunut sen jälkeen, kun siirrytin nelosesta vitoselle. Mitähän? Mä en oo varma, miten sille kävi. Mä itse asiassa muistan, onko mä nyt joku vitosen versio skyrimistä vai onko se yhä nelosen versio. No joo, pitää jossakin kohtaa tarkistaa, että onks meidän Rihmar Skyrim Dragonborn nyt sitten kuollu. Onko se niinku deletoitu, onko se poissa koko tallennus. Pitää aloittaa joskus uusi läpipelu Skyrimistä, jos niin on käynyt. Mutta jos ei ole käynyt, niin sitten me jatketaan tietenkin nyrkeillä mätkimistä. Tällä jätkällä nyt on tommoi ihme... Tommoset hyökkäysjutut, sillä ei ole nyrkkejä käytössä. Vaikka yksi taistelutyyli kyllä näyttää vähän nyrkein tappelulta, missä se on. Tämä vähän näyttää nyrkein tappelulta, mutta... Joo. Mutta mä tykkään enemmän tuosta... Noilla... Jutuilla... Mikä mä unohdin niitten nimen. The tragic fall of the cherry blossom magnifies its beauty. Mä unohdin, mikä nyt tää aseen nimi on. No ne tuommoiset hyökkäysjutut. Joku se on, mikä liian ihan sama. Ennen mä tällä hahmolla pidin tota taistelutyyliä. Mä oikeastaan muista, millä hahmolla mä pelasin silloin, kun mä viimeksi tätä kuvasin. Mä jossain kohtaa vaihdoin, kun mä tykkään enemmän tästä taistelutyylistä. Ei sillä, että mun tarvis osata pelata sitten tällä taistelutyylillä. Tykkään vähän siltä. Joo. Siinä sinulle! Minulle alat tuolla. Mä olen kissamestari. Saakka nyt pikkulikka. Eikö heti sun opettanut, ettei itkus markkinoilla auta? Mitä ihmettä tapahtuu? Mä tunnen jokaisen liikkeesi. En tunne. Ha! Olet surkea! Katsos tota. Oi, näytkö miten hieno väestöliikkeä mä tein? Mä ainakin näin miten hieno väestöliikkeä mä tein. En tiedä näytkö sä, mut mä ainakin. Ai! Nyt minä suutun! Au. Mamma mia. Nyt mä tapaan sut, katsotte. Nyt mä tapaan sut! No niin, lähtee mukavasti lapasesta. No niin, mitäs mä sanoin?
Oh, ne. Oi että, tuli nyrkistä. Minä olen nyrkki. Tämä yksi on nyrkkimestari, joo. Juu, olet aivan oikeassa. Niin minä olen näin. Dodin, sitten, millä sitten? Kelläs me sitten murhataan? Mä vieläkin ihmettelin, miksi mä aloin kuvailla. Mä en tiedä, mitä täällä tapahtuu. Mä olisin voinut jotain. Vaikka mä yhdenkin vaan tämän yhden videon tälle viikolle kuvata, niin mä olisin kyllä voinut periaatteessa jotain pelisarjaa ihan jatkaakin, mutta eipähän tuu mentyä liian nopeasti läpi, kun tuu. Riittää pelattavaa. Jos pelattavaa riittää. Ei mulla ongelmia. Okei, turpa kiinni. Aika kova näköinen jätkä. Ja mä enää ryskään näin! Ei, mä en enää mene tuota saakeliin hullua pikkuipannaa vastaan. Mennään tappaa joku tyyppi. Kukas me tapetaan? Ei me kyllä enää jousipitsua tapeta. Jousipitsu. Mä en jousipitsu. Mennään tää nimiä vastaan. Takiainen. Mitäs täältä löytyy? Takiainen, mennään normikloria. Iso! Olet oikeassa, niin minulla on hyvin iso ja nyt minä aion tappaa sinut. Minun isoilla... isolla voimalla. Sissus. The desire for power leads the warriors to the arid desert. Minä pakoon en voi juosta. Okei, kiitos. Stanssi laskuu. Täällä on varmaan surkeampan näköinen stanssi koko petto. Herran jumala, mikä se on? Mä karkan. Niin mä äsken kohta. Oho, sehän putosi. Minä pelastan sinut, ei hätää. Stand. Minä olen Herra Kalapuikko, ja sinä et minulle pärjää. Sen mä osaat painaa niitä nappoja. Tää on kunnon kompomesta. Ninja hullu on. Teetä kiitos, niin tämä sanon. Älä nyt hakkaa minua. Minä vaan pyysin teetä, ymmärrätkö se? Hyvä, että ymmärrät. Miksi sä pidät niin outoja ääniä? Älä pidä niin outoja ääniä. Minä pahoitan tästä mieleen. Tästä saat ja tästä ja tästä. Mitä, eikö se kuollut? Sika rento! Yes! Victory will not come. Fight. Mä kuulen niin harvoin noiden alkuperäisten hahmojen ääniä, kun mä pelaan niin paljon aina näillä itse tehdyillä hahmoilla. Ja niillä on se tietyt äänivalinnat, mitä voi. Toa! Älä! Ei minua. Minua ei saa satuttaa! Minua ei saa satuttaa! Minä tapaan sinut! Herran jumala, lopeta! Mä huijas otan näistä, ei sitten pitäisi. Voi ei isä, minä satutin niitä semmoja. Ei, älä! Tää kuulostaa tää mun kalapuukkohahmo ihan tai tyypilliseltä anime päähahmo ääneltä, mutta vähän korkeammin. Oho, sillähän lähti yläosa. Nyt minä olen kuule vihainen. Nyt minä olen hyvin vihainen. Minulle sinä et missään nimessä ryhdy. Minä olen tappaja.
saat minulta persettä. Wow! Se innostu. Minä juksasin sinua, et saa sitä. Kaunis pyörähdys ja... Yeah! Claim victory and bask in the glory. Paskattaa niin kovin. Paskattaa. Siinä oli hullu kalapuikko. Hullu. Welcome to the stage of history. Mitäs sitten? Mitäs me sitten tehdään? Mennään nyt Geraltilla ihan oikeasti. Niin jos on vaan nyt puhuu japania, mutta puhuu. Se on nyt japanilainen Geralt. Kakattikoi! Mennään sitä... Missä se ihmeukkeli on? Ei tuossa on se. Mennään tätä. Mitsurugi, missitte järkö? Kysy sen rennrävysänrennrävys. Ersäävräkryptersänrennämorasärtötarpu. Blood, flesh, and souls are offered to the gods amidst deathly chants. Yari, mitä sä tommosia pöytä? Mitä sä Jari, nyt höpöytä tommosia? Minä oon Geralti. Minä olen Geralti ja tämä on minun Geralt ääneni. Miten pitäis palkata mut sitten? Toi Henry Cavill, jos se kolmannen kauden jälkeen lähtee Witcher Netflix-sarjasta, jos sinä vaihtuu, mutta pitäis mut palkata. Mä olisin hyvä uusi Geralt. Nää oli se, että I am Geralt. Ota tuosta. Ai perkele. Mä olisin oikein suomalainen. Letero, jaa. Sinä olet tuollainen kokematon pieni samurai. Minä olen saatana, minä olen itse saatana. Letero, joo, rammatsero. Minulla on supervoimia. Saat maistaa niitä. Henkilö, ai perkele kohtaisesti. Ota jalan pohja! Ota monoa! Ei perkele! Miten tuo luulee pärjäävänsä minulle? Minähän olen Geraldi. Minä olen Geralt, enkö minä kuulosta Geralt? Aina pitää muuten aloittaa joskus Witcher 3:sta läpi, kun sekin minulla on tietenkin. Ja mä olen sitä joskus, tää jätkän hakkaamaan, kun mä selitän, mutta, koska se on niin reilu kaveri, mutta niin... Mä olen sen joskus niinku kuvaamatta aloittanut silloin tuolla nelosilla. Mutta se jäi kesken silloin, kun toi plekkari alkoi huutaa niin jumalattoman kovasti, että emme kukaan tiedä sitä. Sitten mulla meni hermo sen pelin pelaamiseen, kun se huusi se plekkari sille koko ajan. Paitsi jos mä pelasin korttia, niin silloin se ei huuta. Mutta niin. Se on ihan hyvä homma, että mulla jäi se peli kesken, koska nyt mä voin ainakin suurimman osan siitä voin palata niin kuin sokeasti kuvata. Hauskaan kaikkea on suunnitella, mutta milloin mä nyt ehdin. Myötä kun mä ehdin, sitten kun ehtii, niin mä aloitan siitäkin joskus läpi. Kiinnosti sinua tai ei, mutta olisi parempi kiinnosta. No saakeli! On se kyllä jumalauta, jos mä häviän tämmöselle jätkälle. Eihän tämä tiedä tosielämästä yhtään mitään. Voi perkele, mä otan kyllä. Ai sai. Okei. Tää näyttää aika pahalta. Okei, hyvä on. Viimeinen erä. Nyt me voitetaan se. On tämä kyllä yhdenlaista. Täytyy sanoa. Puh! No niin. Minä otan hömpsyt! Nyt minulla on voimaa! Minulla on Witcher-voimaa! No okei, näin voi pitänyt lopettaa tää, mutta no se menee noin. No. Moro! Tadaa!
Tämä on todella outo paikka. Kuulostaa, kun joku huutelisi taustalla ja yrittäisi imitoida minua, mutta ei hän kyllä oikein osaa. Koska minä olen Geralt ja sinä et ole mitään verrattuna minuun. Welcome to the stage of history. No joo, kyllä. Pitää sitten, sitten kun mä aloitan joskus siitä läpipeluun, niin mun pitää sitten värjätä tukka valkoiseksi ja partaa kasvattaa takas tähän näin ja sitten värjätä sekin valkoiseksi ja sitten laittaa keltaiset piilolinssit ja heittää lasit pois, jotta mä en näe mitään. No, ei mä voin. No ei vaiskaan. En oo ikinä värjännyt hiuksia, enkä varmaan ikinä tuu värjäämään. Paitsi varmaan nyt mä värjään, kun mä sanoin, että mä ikinä. No, mitäs sitten? No niin, mitäs täällä olisi jotakin? Mikä olisi semmonen äkäne? Joku äkäne. Otetaan... Tää. Tää on hullu. Sillä on kiiltävä muna, niin se sanoo. Kiiltomuna! Mikä olis tällainen? Rahaa! Rahaa! Mennään jotain oma ukkelikukkelia vastaan. Joku oma ukkelikukkelipukkeli. Joku hyvä taistelutyyli. Mä yritän muistella, mitä taistelutyylejä näkyy. Mennään vaikka tuolla. Sillä on kunnon kynnet. Sillä lähtee kun se... Mutta minua se ei voita, koska... Minä olen voittamaton. Sama! Miten tällä pelataan? Tälleen tällä pelataan. Minä en häviä. Oho, mitä se tekee? Tuo on vielä aika hullu. Apua. Okei, nyt mä tapaan. No niin, tällä lähtee. Tää vie yleensä ihan hitosti enkko. Ei kuollu, mitä? No nyt se kuolee, katso. Oho! Ouu, tuntuu mukavalle. Kyllä tuntuu hyvälle, täytyy sanoa. Vaikka itse sanoo. Peliä! En oo peliä, sinä oot peliä. Apua, älä, ei. Nyt mä kataan sen pellolle täältä. Mitä? Se väistää. Ei, älä. Aika paksu tuo vyö tuolla. Tällä mun ukkeli. Isot housut jalassa. Sillä on väärät housut tosta. Älä hää. Polisan kromitista. Älä hää. Mamma mia! Jumala oikein, minä olen vihainen ukko. Nyt mä tapaan. Yes! Haha, nyt se kuolle. No niin, sit vielä yhden kerran pieksittää sen, niin Johan lähtee. Johan lähtee! Älä tönii minua! Törkeitä tommonen tönii minua. Tää on aika OP taistelutyyli, kun tää vie aina joka iskulla hitosti.
muutama isku perille, niin vastustaja on jo wow. The battle is over. Show respect. Olipa eeppinen lopetus. Not bad for a pig. Not bad. Aika töykeet haukkuu tolleen bossi, vaikka itse on bossin näkö. Aika töykeet, jos multa ei kysytä. Anneksi, multa ei kysytä. Jumalauta, et mitään. Niin, jos niin. No niin, ja sitten seuraavaksi. Mennään sinun päähahmollani Rimasauruksella. Väärinpäin laitetaan. Näin sanoo Rimasaurus. Okei, ja tässä me vastaan mennään. Väärinpäin laitetaan. En mä tiedä mitä vastaan. I have no idea. En minä vaan tiedä. Tiedätkö nääkään? En määkään. Mutta tiedätkö nää? No en määkään tiedä, mutta tiedätkö nää? Mennään Minotauria vastaan. Mä olen aina tykännyt Minotauruksista. Minotauruksesta olen aina tykännyt. Siksi minä olen keksinyt Minotaurushahmoja. Sillä on Emilin naama turpaverkkuudesta. Järjestä yleensä. Miksi sinä taistelet? Hyvä on minä taistelen! Mä kysyin, että miksi? Hyvä on minä taistelen! Oh shit. Oh shit. Pelottava tyyppi. Ei se oikein yritä. Ehkä se ei pidä minua tosissaan mitenkään uhkana. Yritä edes! No niin hyvä, sieltä tuli vähän polvea naama. Nytkö se alkaa? Oh. Ei se osaa. Ei se osaa mitään. Jahas, takapuolta ko olis tarjolla. Valitan, mutta ei nyt kyllä. Joo, tuumaa tämä sitten. Oho, sehän potkaisi minun. Herran jumala. Hattua, no kyllä hattua nostan. Sori, mutta tämä on loppu siinä. Ei se kuollut. En ikinä. En mä susta. Victory goes to the last one standing. Tuommoinen Minotauri. Sillä on Kingin kengät alas. Tekken Kingin kengät. Siksi sillä on tassun kuorta pois. Eikö se ole hyviä? Todella sulavia kompoja. Ei tehonnu minuun! Älä tee sitä! Hopsista! Sinne, niin sinne lähden. Olet voimaton mun edessäni. Sinä olet minun edessäni voimaton, etkö ymmärrä? Sinunkin on tullut aika ymmärtää tämän. Mitä täällä tapahtuu? Mitäs me sitten tehdään? Miksi? Welcome to the stage of history retold. Okei, sitten joku. Täältä joku. Tämmönen tissimonsteri. Ivy.
Okei, anteeksi. Ai. Tissimonsteri. Mitäs tissimonsterilla mennään? Mä oonka tuota vasta. Hilde. Hildaa, ei se oo Hilde. Mihän sinä lukit? Hildaa. Tapellaanko? Minulla on 7 voittoa ja botilla 0. Katsotaan, käykö muutoksia ilman. Ei mitään. Tässä tulee sinun hautapaikka. Tapellaanko? Miksi mä otin tämän haamon? Koska joku kertoo minulle, miksi minä otin tämän haamon? Et osu minuun. Minä ai saakeli. Nyt lähtee. Pistetään se maa. Se jysähti. Victory will not come easily. It must be seized. Battle 2. Fight. Mitä sä pyörit mun ympärillä? Oho. Nyt se pistää. Älä väistele minua koko ajan. Ai, ai, nyt sattuu. Jumalauta! Aika väkivaltaista, jos multa ei kysytä. Kolmatta kertaa se ei onnistunut. Oh. Moi. Moi. Au! Mikä tuo oli? Noin. Noin se hoidetaan. Victory will not come easily. It must be seized. Mä kävään sen, no kävään seppä ihmees. Nani? Mitä se väisti sen? Jumalauta! No, ei tuo ole hyvä hyökkäys. No, nyt! Lopeta. Mä tiedän jo mitä sä yrität, sä väistelet koko ajan. Miksi mä teen sivulta sivuhyökkäyksiä, sivulta sivuhyökkäyksiä. Claim victory and bask in the glory. Tau, kyllä näys se on. Näys sen täytyy olla. Näin minä olen aina ollut sanomatin. Tau. Okei, mennään vielä yksi matsi. Tää oli vaan tämmönen random video, jossa minä halusin ilmoittaa, että ei nyt hetken meidät kuvata lisää videoita valitettavasti. Kyllä sitten. Sitten kun aikataulut taas tasaantuvat ja tälleen, niin jossakin kohta kaikki jatkuu aikanaan. No ehkä ihan kaikki. Spider-Man 2 läpipelu ei varmaan jatku. Eikä varmaan moni muukaan pleikkari ykkösen. 2003 jatkuu joskus 20 vuoden kuluttua. Malta siihen asti. 2003 jatkuu ilmeen.
Okei, joo. Jollain vielä. Mennään jonnekin jotain. Mennään tätä pitäyriin. Mikä olisi hyvä? Oikein hyvä. Voisiko joku kertoa? Voisiko joku kertoa minulle? Kerrostaan. Kaikki mitä mä ajattelen, niin mä muistan, että niillä on taistelutyylit, mitä me ollaan jo käyty. No siis tota noin, no mehän voitais melkein ottaa tota noin. Melkein voitais ottaa tota noin, joo. Tota noin, joo, voitais ottaa melkein, joo. Joo, tota noin. Joo, tota noin, melkein voitais ottaa. Melkein voitais ottaa. Mutta ei nyt ote. Aivan hävytöntä. Laitakka tää. Saatte, ikin oma suka. Saatte ihan ikin oma suka, olkaa hyvä. Ottakaa se vastaan. Ikin oma suka. Mennään tuota, nyt niinku, ei mennä 2B:tä vastaan, vaan mennään 2B:tä vastaan. 2B. Jokai. Tykkään tästä valkoisen 2B:n tosta ulkonäöstä tosi paljon. Mä olen tehnyt sen siihen Final Fantasyin, mitä mä kuvaan välillä. Mä olen siihen tehnyt myös sen, ja mä olen aika pitkälle siinä vetänyt. Välillä on kiva keksiä omia hahmoja, välillä on kiva siirtää muita hahmoja, tehdä muita hahmoja, mitä he ovat. Jumalauta, nyt tapella. Tarkoitan sitä, minä tappelen! Minä tappelen! Sano toki. Siis toi valkoinen 2B niin on muutenkin siinä pelissä. Sitten 2 miljoonan vuoden kuluttua, kun pääsis siihen DLC-asteen, missä on Nierrey, niin se on siinä itse asiassa. Siis ne kutskenet on ollut hauskoja, kun mä olen pelannut sillä omalla tekemällä tuolla. Niin sitten ne kutskenet, missä on ollut, niin se on 2B. Et joo, sille. Kaikkea on hauskaa aina kokeilla. Älä! Tää on kyllä nyt. Se kuuli, että tää on viimeinen ottelu nyt, niin pistää oikein hullun lailla. Apua, kun mä en nyt otan. Please. Mä en häviä sulle. Hei, toi on ihan hullu. Ei! Victory goes to the last one standing. Hulluttelija. Battle 3. Fight. Ei, se oli väärä hyökkäys. Ai, jumalauta. No niin. Ei. Please. Sä oot ihan hullu. What? Ha? Okei. Tämä on selvä. Itska patskak daru, sono hi made. Itska patskak. Claim victory and bask in the glory. Watashi tachi wa tatakai tsuzukeru. Aika yllättävä. Lopetammeko me tämän häviön? Glory to mankind. Valehtelet. Sinä valehtelet. Otetaan uusinta matsi, mä en häviä tälle. Tai siis mä en häviä toista kertaa. Mä voitan tämän. Welcome to the stage of history retold. A single slash can cut even the frozen air in two. Haluut sä turpaas? Ehkä se on vihainen, kun mä oon varastanut sen mekon.
kai se metai. Battle 1. Olen varastanut sun mekkos. Ai, lopeta. Lopeta. Okei. Koska se on niin aggressiivinen, niin mäkin olen. Älä lopeta. Mun pitää olla vielä aggressiivisempi. Vastataan aggression aggressiivisuudella. Ei. Oh, yes. Mä torjuin sen. Noin. Stand. Fight to your last breath. Nyt mä lähden. Ei anneta sille armoa. Oh. No niin, yksi erä vielä. Stand. Fight to your last breath. No niin. Hyvin menee. Me päätämme tämän voittoon. Noin, se siitä sitten. Eiköhän päätetä tämä video. Tämä aika meni kyllä yllättävän nopeita, jos multa kysytään, mutta miten vain. Oletin, että en mä jaksa pelata tätä parikymmentä myöskään ja sitten olisi, no niin se siitä sitten, mutta kyllähän tässä kyllä. Kyllä, joo, apua nyt alkaa enääkin sopivasti kutittaa, allergiat hyökkää päivän näköä. Joo, mutta katsotaan nyt sitten, minkä videon parissa me seuraavan kerran nähdään. Tuskin ainakaan tämä. Ja milloin me nähdään, mä en ole varma. Mä en tiedä, milloin mä ehdin seuraavan kuvata. Siihen voi mennä aika kauan, mutta kuten sanottua, niin minä teen aina lopulta paluun. Ja jossakin kohtaa, kun elämäntavat, elämänlaatu ja kaikki tasoittuu, niin sitten mä varmaan alan kuvaajan. Joo, en mä tiedä, mitä mä siitä, mutta no, kiitos kun katsoit tämän ja muutkin muutama video, mitä olen tälle keväälle tehnyt, niin hyvää kesää ja muutenkin kaikkia hyvää sinulle. Nähdään sitten seuraavassa videossa, se on hyvästi ja heippa.